Tässä on oikein musta mies. Mä haluan näyttää sun olien takia se merkki. Se merkki, että sä oot oikein. Tässä tää alien merkki, että sä oot oikein. Se on oikeesti vihreä, mutta tässä on joku suodatin. Oota, mä laitan sen pois. Okei, nyt tää on taas vihreä suodatin. Se joku suodatin on pois. Okei, tehdään video. Mies, näytä, no. Ok, tää on musta meidän ryöstä. Tää on ryöstä. Apua. Ai, musta mies. Päästä irti. Ai, musta mies. Näin käy, jos et tilaa kanavaa tai ryppilet mustamiehellä. Mustamies, moro! Moro silti. Tää on oikein mustamies. Moro. Se oli vaan näytös meidän YouTube-katsojille. Onko sulla jotain asiaa? Onko sulla voima tallessa? Näytä. Huido. Näytä sun supervoima. Ninjago. Näytä Ninjago. Me mennään vähän tänne. Ninjago. Niin, sä oot varmaan pyörryksissä. Pyörtää. Pysy paikassa vähän aikaa. Musta mies, miten on mennyt? Hyvin on mennyt. Olisiko mitään syytä myydä toi meidän trallaleero trallaa, tai toi joku Italian Brembro, tai toi meidän trallaleero trallaa, niin olisiko se mitään syytä viedä jonnekin huutokauppaan? Saatais siitä 20 tai 10 tai 50 tai 15 euroa. Olisiko mitään syytä? Musta mies, tarvit kesälasit. Musta mies tuottaa Nunzagod. Ne Nunzagod. Ne siniset on jossain. Mut kerran mä testasin miten hyvin mun Nunzagodit toimii, niin sit minä menin rikki tällä. Tää meni oikeesti rikki. Voi niille. Mä keksin sulle jotain. Ase! On silleen, miten musta mies pärjää, kun sitä ammutaan? Musta mies, oletko valmis tähän? Joo. Sua ammutaan nyt. Se ei sattunut. Se ei kai kuori on niin kestävä. Niin musta miehellä on niin paksu kuori, että ei kannata uhkailla meidän aseella. Musta miestä ei kiinnosta, eiks niin? Ei. Niin, susta tehdään part 2. Missä